the center of our love I stand, and from that center I the soul will outward move. From that center I the one who serves will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good Sunday morning from Finland. Oikein hyvää sunnuntai-aamua teille kaikille. And warmly welcome into our Ask Project. Sydämellisesti tervetuloa tähän meidän Ask-projektiimme and to this morning's meditation ja tämän aamun mietiskelyyn. We will read and start to read again from the book Problems of Humanity. Aloitamme uudelleen lukemaan ihmiskunnan ongelmista from chapter 3. Luvusta 3, The Problem of Capital, Labor and Employment. Pääoman, työvoiman ja työllisyyden ongelmasta. And again let us really try to go deep into these words of Master D.K. ja pyrkikäämme menemään yhä syvempään tätä, mitä mestari D.K. sanoo. The problem of capital, labor and employment, pääoman, työvoiman ja työllisyyden ongelma. And this is coming from the page 66 ja sivulta 66 eteenpäin. And we can reflect the time after the war. Voimme ajatella tuota sodan jälkeistä elämää. And try to remember those who were then living as well. Koettakaamme muistaa, miltä tuntui ne, jotka silloin elivät. After the war, there was such an uprising energy of very free future. At least here in Finland, it was like the sense of only possibilities. There were painful things, but anyway, the basic
energy was very strongly related to the light. Ainakin itse muistan sotien jälkeen, että oli tuo vahvasti ylöspäin kohoava energia, joka liittyi valoon ja vapauteen. From the book now. Nyt kirjasta. In a unique sense we stand today at the dawn of an entirely new economic age. Ainutlaatuisella tavalla seisomme tänään kokonaan uuden taloudellisen aikakauden sarastuksessa. This is increasingly obvious to all thinking people. Tämä on lisääntyvässä määrin ilmeistä kaikille ajatteleville ihmisille. Because of the triumph of science, the release of the energy of the atom, the future of mankind and the type of the incoming civilization is unpredictable. Johtuen tieteen saavutuksista, atomienergian vapautumisesta, ihmiskunnan tulevaisuus ja tulevan sivilisaation tyyppi ei ole ennustettavissa. The changes which are imminent are so far-reaching that it is apparent that the old economic values and the familiar standards of living are bound to pass away. Edessä olevat muutokset ovat niin kauaskantoisia, että on ilmeistä, että vanhat taloudelliset arvot ja tutut elintasot tulevat varmasti häviämään. No one knows what will take their place. Kukaan ei tiedä, mitä tulee tilalle. Conditions will be basically altered. Olosuhteet tulevat muuttumaan perustukseltaan. Along certain lines such as distribution of coal and oil for lighting, heating and transportation, it is not possible that in the future neither of these planetary resources will be required. Tietyillä aloilla, kuten hiilen ja öljyn käyttö valaistukseen, lämmitykseen ja kuljetukseen, ei ole mahdollista, että tulevaisuudessa ei tarvita mitään näistä planetaarisista resursseista. We know now that the coal is one of the big problems still. Tiedämme, että hiili on edelleenkin osa suurta ongelmaa, and oil ja öljy. We can think about why. Voimme pohdiskella miksi. These are two instances of the fundamental changes which the use of atomic energy may make in future civilized living. Nämä ovat kaksi esimerkkiä perusteellisista muutoksista, joita atomienergian käyttö voi tehdä sivistyneessä elämisessä tulevaisuudessa. Two major problems will grow out of this discovery, one immediate in nature and the other to be later developed. Tästä keksinnöstä seuraa kaksi suurta ongelmaa, toinen välittömästi ja toinen kehittyen myöhemmin. The first is that those who large financial interests are bound up in products which the new type of energy will inevitably supersede. Ensimmäinen on, että ne, joiden suuret taloudelliset intressit ovat sidottu tuotteisiin, jotka uuden tyyppinen energia tulee väistämättä syrjäyttämään, will fight to the last ditch to prevent these new sources of wealth from benefiting others. Tulevat taistelemaan viimeisen hengenvetoon estääkseen näitä uusia varallisuuden lähteitä hyödyttämästä muita. That fight we see, it is really going on. Ja tämä taistelu on todellakin käynnissä. Secondly, there will be the steadily growing problem of the release of manpower from the crawling labor and the long hours today required in order to provide a living wage and the necessities of life. Toiseksi tulee olemaan jatkuvasti kasvava ongelma, kun työvoima vapautuu rasittavasta työstä ja pitkistä työtunneista, joita nykyisin tarvitaan elannon ja elämän välttämättömyyksien hankkimiseen. One is the problem of capital and the other is the problem of labor. Toinen on pääoman ongelma ja toinen työvoiman ongelma. One is the problem of establishing control of the purely selfish interests, which have for so long controlled the life of humanity.
Toinen on pelkästään itsekkäinen intressien valvonnan järjestäminen, intressien, jotka niin pitkään ovat kontrolloineet ihmiskunnan elämää. And the other is the problem of leisure and its constructive use, ja toinen vapaa-ajan ja sen rakentavan käytön ongelma. One problem concerns civilization and its correct functioning in the New Age. Yksi ongelma koskee sivilisaatiota ja sen oikean toimimista uudella ajalla. And the other concerns culture and the employment of time along creative lines. Ja toinen koskee kulttuuria ja ajankäyttöä luovalla tavalla. It is not useful here to prophesy the uses to which the most potent energy thereto released for man's helping can or will be put. Tässä ei ole hyödyllistä ennustaa, mihin käyttöön tähän mennessä ihmisten vapauksi vapautettu äärimmäisen suuri energia voidaan tai tullaan laittamaan. That is the continuous debate all around the world, how atomic energy should be used. Ja tämä on se jatkuva väittelyn kohde, millä lailla atomienergiaa tulisi käyttää. But this is anyway, it belonged to the plan of hierarchy, but humanity was discovering like too early the power of the atom. Ihmiskunta saavutti tietoisuuden atomienergian voimasta liian aikaisin. Se kuului kyllä hierarkiseen suunnitelmaan. So we have these problems and we know at the moment even huge problems because of the global warming. Ja tällä hetkellä meillä on nämä hirvittävän suuret ongelmat juuri sen tähden maaplaneetan lämpimisen takia. And also when we think about the energy, the system that we have, the atomic energy is using that is producing us a lot of dangerous waste. Atomienergian käyttö taas saa aikaan hyvin pahaa jätettä. We have to solve these, but when we think about using solar power and wind power, they are also something which the humanity is looking at the moment. Those countries who have a lot of sun should absolutely use solar power. The techniques has been developed so far that if we here in the north, we can say that there can be months that we do not have any sun appearing, and still very strong development is going on that the solar power is used. So those countries who have a lot of sun, and at the moment what is happening in global warming, we have the countries which could help the other countries because of catching this energy from the sun. Kaikki nuo maat, joissa on paljon aurinkoa, ja jos me täällä pohjoisessa, jossa saattaa olla kuukausiakin, ettei aurinkoa näy, voimme käyttää ja opettelemme, tutkimme koko ajan, kuinka aurinkoenergiaa voi käyttää, niin varmasti nuo toiset maat, joissa aurinkoa on yltäkyllin, niin voisivat auttaa myös muita maita. So we have these big questions before us. Meillä on nämä suuret kysymykset to be solved, ratkaistavaksi, and we are sure that everything can be done if we just want. Ja tiedämme, että kaikki on mahdollista tehdä, jos vain haluamme. So we have to support as disciples the new scientists. Meidän tulee tukea uusia tiedemiehiä and those who are working on economic lines, who are looking into future. Kaikki, jotka toimivat taloudellisella tasolla, jotka katsovat tulevaisuuteen. All of those sources who are working for
humanity in that sense that it is not based upon the grief of money. Ja pyrimme auttamaan kaikkia niitä lähteitä, jotka eivät perustu vain rahan himoon, vaan jotka pyrkivät auttamaan ihmisiä. So let us move now into our meditation. Ja aloittakaamme nyt meidän mietiskelymme. And remembering that in this meditation we always, towards the end of the meditation, we are giving what we are saving from the previous week to Christ imaginatively. Me annamme Kristukselle tässä mietiskelyssä, mitä olemme edelliseltä viikolta säästäneet. And we start with the occult law, again reminding us, to those who give shall be given. Aloitamme okkultisen lain muistamisella. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan, so that they can give again, niin että he voivat jälleen antaa. And now we go into the questions of this meditation given by Master D.K. Ja nyt menemme kysymyksiin, jotka mestari D.K. on antanut. Stage 1, vaihe 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset, or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? Three, what is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestarien oppilaan tulisi sitä käsitellä? Let us reflect again the Hydra. Katsokaamme taas Hydraa. There is one head which is called money. It belongs to one of the three physical heads. On yksi pään nimi, jota kutsutaan rahaksi.
Se on yksi kolmen fyysisen pään päistä. We see that the whole humanity is under that very, very strong clamor of money. Näemme, että koko ihmiskunta on tuon suuren rahaharhan vallassa. And at the moment we can be seeing that this hydra head, money has been lifting its head, so it has become again more powerful. Thus very selfish ways the money is used. We can think about how it is used in war industry. Voimme nähdä, kuinka rahaa tänä päivänä on ohjattu itsekkäisiin tarkoituksiin, todella itsekkäisiin ja erityisesti sotakoneiston vahvistamiseen. Take something that you can see where the money is used very selfishly, and use the occult powers, imagining that you lift the hydra head into the Buddhic air. Ota joku kohde ja visualisoi, kuinka tuo hydran pää kohotat sen buddhiseen ilmaan. The air of love, rakkauden ilmaan. And as a group we hold the money head in the air as Hercules, spiritual warriors. Ja ryhmänä ylläpidämme tuota suurta hydran päätä ilmassa, kuten Herkulekset, henkiset taistelijat. And this head is drying out when the flow of love is pouring in. Ja tuo hydran pää kuolee pois, kun rakkauden ilma vuodattuu sisään ja oppilaiden kautta. And let us see Christ standing. Ja nähtkäämme Kristuksen seisomassa. Being aligned with his vibrations. Ja me olemme tietoisesti Kristuksen värähtelyjen alaisina. Stage 2 ja vaihe 2. Now we ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Nyt pohdimme ihmiskunnan pelastumista oikean rahan käytön välityksellä. We visualize the money in the world today. Visualisoimme maailman rahan tänä päivänä as concretized energy, konkreettisena energiana, which is at present largely used for purely material purposes, mitä käytetään enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin, and for the satisfaction, ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen.
or purely personal desires. What is the quality of this money flow? Mikä on tämän rahavirran energialaatu? And now visualize the money as a great stream of flowing golden substance. Mutta nyt näe rahaa suurena kultaisena soljuvana aineen virtana, which is passing out from the control of the forces of materialism, joka siirtyy nyt pois materialismin voimien kontrollista, into the control of the forces of light, valon voimien hallintaan. And while we are visualizing this, let us say the following invocative prayer with focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Mutta nyt samalla kun visualisoimme, me lausumme seuraavan invokatiivisen rukouksen keskittyen mentaalisesti ja sydämestämme hartaasti toivoen, että se täyttää henkiset tarpeet. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä raha maailman henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. And we visualize that how the money is in the hands of the forces of light. Ja näemme, kuinka raha on valon voimien käsissä. Now we visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Nyt visualisoimme niiden ryhmien tekemää työtä, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. It can be any group which you now is attempting to carry out the hierarchical plan, which you know. Se voi olla mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination, by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka nyt pyrkivät tekemään mestareiden työtä.
Then we say aloud. Sen jälkeen sanomme ääneen. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoin vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember that faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Ymmärrämme, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. Nyt kutsumme rahaa. Now we ask money for something and you yourself define it. Ja nyt pyydämme rahaa johonkin, minkä itse määrittelet. I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because, ja voin vaatia sitä koska. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon. Ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. And now we have come to the point when we are in our imagination preparing to give our offerings to the Christ. Olemme tulleet nyt siihen kohtaan, jossa valmistaudumme antamaan lahjoituksemme Kristukselle. Let's us visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoikaamme, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. And let us say now together, sanokaamme nyt yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And in his presence, in your living imagination, offer now for him your offerings. Nyt hänen elävässä läsnäolossaan, mielikuvassasi lahjoita hänelle säästämäsi asia viime viikolta.
And now we will turn our visions towards the coming week. Nyt käännämme visiomme seuraavalle viikolle. We will have the moment of planning. Meillä tulee olemaan hetki, jossa pohdiskelemme. We plan our weekly financial cooperation with the hierarchy. Nyt pohdiskelemme viikoittaista rahallista yhteistoimintaamme hierarkian kanssa. And we are asked to be practical and realistic and know that if we are not giving, we may not ask, for we have no right to evoke that which we do not share. Meitä on pyydetty olemaan käytännöllisiä ja realistisia ja tietämään, että jos emme anna, emme voi myöskään pyytää, eikä meillä ole oikeutta kutsua sellaista, mitä emme jaa eteenpäin. And now we have about 2 minutes silent work to contemplate our cooperation with the hierarchy. Pidämme noin parin minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötä hierarkian kanssa and making the plan for next week ja suunnitelman laatimiseksi ensi viikolle. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri nyt tuntemaan todellisen rakkauden, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja koita lujalla aikomuksellasi ilmaista tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Sillä se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa.
we realize that this method has been given by Master D.K. Me huomioimme, että tämä metodi on DK:n taholta annettu. Let us become as a group a true channel for the love. Ja tulkaamme ryhmänä avoimeksi kanavaksi tälle rakkaudelle. And dearest friends, we have come to the end of the meditation. Nyt rakkaat ystävät, olemme päässeet tämän mietiskelyn loppuun. We warmly suggest and support the idea that you are working consciously with this money meditation in a weekly basis. Me syvästi toivomme ja tuemme sitä ajatusta, että työskentelet viikoittaisessa rytmissä tämän rahamietiskelyn parissa. And that you will keep conscious records of your plans in your notebooks. Ja niin, että pitäisit tietoista merkintää kaikesta ajatuksistasi muistikirjassasi. So let us now closing by sounding 3 times Om, precipitating love into worlds of the threefold personality. Ja lausukaamme nyt Om 3, samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Thank you, dearest friends, for this past week and for the work done together. Kiitämme lämpöisesti menneestä viikosta, jota teimme yhdessä. We will meet again in Ask Project on coming Wednesday. Ja tapaamme jälleen Ask-projektin parissa tulevana keskiviikkona. And then we have the week of evening times here in Europe, so we have the time at 5 p.m. GMT. Ja sitten ensi viikolla on taas niin sanottu iltavuoro, joka on täällä Euroopassa, eli kello 20 Suomen aikaa. Have a very beautiful Sunday, very blessed Sunday, lots of love from Finland. Oikein ihanaa siunattua sunnuntai-päivää kaikille. Namaste täältä etelästä.